Terve, mä olen Jari Moisio. Mä toimin johdon lisäresurssina yrityksen eri positioissa. Mä tuon yrityksiin joustavaa johtamisresurssia. Sillä nopeutetaan muutosprosesseja, kasvatetaan liiketoimintaa, tehostetaan prosessien kehittämistä. Samalla tuodaan kustannustehokkuutta johtamistyöhön. Mä olen kehittänyt satoja liiketoimintaprosesseja. Digitalisaation parissa olen tehnyt töitä yli 20 vuotta. Mulla on käytettävissä oma tiimi, jota voidaan tuoda lisäresurssina yrityksenne johtamiseen, liiketoiminnan operatiivisiin toimintoihin, markkinoinnissa, myynnissä, asiakaskokemuksessa ja digitalisaatiossa.